että talibanit. Allahi kostaa. Talibanit. Se näyttää vähän paremmalta päästä. Anteeksi, mitä? Mitä on tapahtunut? Mitä? Nolla. Karim! Mitä mä sanoin? Lääkettä. Mitä lääkettä? Meillä on vettä. Vettä. Onko hänellä rahaa? Vettä. Onko arabia? Onko arabia parempi tieteellä? Ei. Onko arabia? Amen. Tässä. Ei. Meillä pitää hakea. Vettä. Vettä. Jaha. Mistä se on? Allah on suuri. Allah on suuri. Kiitos. Kiitos, Kari. Millaista täällä leirillä nyt on ollut? No, kuten näet, niin olot on vähän karkeat. Että Jumalan avulla niin täällä jotenkuten pärjäällään. 2 vuotta olin täällä vankina. Sen jälkeen sain hommattua itselleni väärät paperit. Tämän jälkeen on tuonut Jumalan sanaa tänne. Muistatte, niin voitte vaikka jutella yön aikana keskenään. Ja muistatte sillä tavalla johdonmukaisesti ja että kaikki tärkeät asiat on mielessä. Mutta asiat selviää jotenkin ihan rauhallisesti. Ja asiat kerrallaan, kuten näet, on paljon pakolaisia. Jokaisen asian hoidetaan vuorollaan. Ja tehtävä siinä on niin kuin kysyä oikeat kysymykset. Huolehtia, että kaikki tärkeät asiat tulee selville. Mitä tuo tarkoittaa, kun siinä on punainen valo? Nyt kun se nauhoittaa. Kerronko minä nyt? Kerro vain. Minä ja Pada ja Eres, me asuimme ensin Kirkukissa, mutta sitten vainot alkoivat. Ja me olimme vielä ihan pieniä silloin. Ja meidän vanhemmat kuolivat. Ja heidät tapettiin. Me menimme asumaan sedän luokse. Me asumme Cheminin kylässä. Lähdimme sinne pakoon. Ja me olimme ensin sedän luona. Hänellä oli 2 poikaa. Tästä liittyivät kurdiarmeijaan ja lähtivät pohjoiseen taistelemaan Saddamin joukkoja vastaan. Ja emme kuulleet heistä enää koskaan. He varmasti kuolivat siellä. Me kasvoimme ja sitten kurdeja alkoi palata takaisin Kirkukiin ja amerikkalaiset auttoivat kurdeja ottamaan aluetta takaisin. Me kuulimme, että se on turvallista ja sitten me yritimme löytää meidän lapsuuden kotia, mutta emme löytäneet sitä. Se oli kai repaleina. Me asuimme tehdashallissa jonkun aikaa ja se oli aluksi ihan kamalaa.
Mut sitten itse asiassa meillä alkoi mennä paremmin edes meidän isoveljemme, joka on nyt vangittuna. Hän sai töitä sellaisesta ravintolasta kuin Abdulla. Se oli oikein hyvä ravintola, mutta sitten ravintolaan tuli pommi-isku. Se oli itsemurhaisku. Ja jollain keinolla edes selvisi siitä. Me kaikki pelästyimme aivan kauheasti. Ja levottomuudet alkoivat muutenkin ja asiat alkoivat mennä huonosti. Ja me pelkäsimme naapureitamme ja jotkut naapurit, jotka olivat meidän puolellamme, niin hekin pelkäsivät. Ja me olisimme kuolleet, jos me jäimme sinne. Joten edes hankki meille kyydin eteenpäin Istanbulin kautta. Samanikäinen kuin minä, ja se auttoi tosi paljon sitä siihen hahmoon samaistumista ja siihen hahmoon kiinni pääsemistä, koska mä pystyin suoraan vertaamaan sen hahmon kokemuksia ja sen hahmon elämäntarinaa tai omaani. Eli esimerkiksi se oli kirjoittu sen hahmon lapsuuden kokemuksia, ja satoin sitten itse miettiä, että minä itse olin tehnyt sen ikäisenä. Se auttoi myös tietenkin, että kun olin nähnyt itse uutisissa kuvia niistä asioista ja kuullut niistä asioista, jotka taas hahmo oli sitten elänyt. Eli esimerkiksi nämä YK-pakolaisleirit ja sitten tämä Irakin hyökkäys Kuwaitiin ja kurdien vainot. Get in. Peliohja raudat pois. So, sit down, please. And now we must wait. Your lawyer is coming. Please sit quietly and wait. I think we can take some basic information while we wait. Yep. Sure. Is that the last one? Yep. You have it always the right. No. And actually none of the prints taken these devices has yet been scanned. Hello? So you have your lawyer now present and we can begin. Yes. So first I think we can do just the basic information and then we move on to the heavier issues. Yes. Tämä on kielentaitoista väkeä kaikki tässä. Otetaanko nimen lähtiä? Nimet on Abi Masu. Ikä? 35. Mahtuva reitti. En tiedä. Mikä on kotimaa? Irak. Ja Irakista meni. Ette Iranin, en tiedä. Oliko rekalla, oliko laivalla? Hetken bussissa, sen jälkeen rekassa, sen jälkeen paatissa. Ja koko tämän aikana et ollut tietoinen, missä maassa olet sillä hetkellä? Ei meillä kerro. Tiedätkö, missä nyt olet? Olen kuullut, olen Kreikassa. Ja saadaan ottaa valokuva ja sormenjäljet. Kyllä. Selvä. What is language? Kurdi? Arab? Dari. What? Dari. Anybody speak Dari? Speak English? Yes. Will you translate? Okay.
I need to see her identification. Is there her papers? Papereen pitäisi olla. She needs to come with me. Mikä sai sut alkujaan lähtemään mukaan tähän roolipeliin? Mä mietin aika pitkään, että lähdekö mä ollenkaan, että aihe on tämmönen hankala ja mulla ei ollut oikeastaan alun perin hirveästi mitään tietoa, että miten nämä raja-asiat ja niin kuin turvapaikanhakija-asiat menee. Sä esität täällä rajavartija ja välillä on tarvinnut laittaa turvapaikanhakijoita säilöön ja mahdollisesti jopa pamputtaa, niin millä tavalla ohikulkijat on tähän reagoineet? No vähän vaihtelevasti, että täällä on ollut on niin kuin ehdotettu uskomattomia asioita toimintamalleiksi. On ehdotettu muurin rakentamista, on ehdotettu reservaattia ja tuollaista niin kuin ihan pelkkää pikakäännetystä, että kukaan ei enää ikinä tulla maahan ja gettoja ja että he rakentaa meille pyramideja ilmaisiksi. Että hirveän vähän kellään on mitään toimivia ratkaisuja ollut sanoa. Osa leiriläisistä ei missään nimessä suostunut lähestyä meitä. Jokut mulkoili meitä vihamielisesti. Sitten taas osa leiriläisistä oli sillai, että ne saattoi jopa tulla jutteleen ihan arkipäiväisesti. Ja jotkut puolestaan ihan suoraan koitti ylläpitää sellaisia suhteita rajavartioihin, joiden kautta ne olisi pystynyt hyötymään. Eli siellä oli jotkut leiriläiset, jotka harrasti tiedon välitystä, tiedon kauppaamista. Ja niin kuin aktiivisesti pyrki tavallaan käyttämään rajavartioita tavallaan hyödykseen. Joko päästäkseen pois leiriltä tai kohentaakseen asemiaan tai sitten ihan vaan pelatakseen jotain omaa pikkuvaltapeliään tai jotain tällaista. Kuulustelutilanteessa nimenomaan paljon korostui se, että sun oli vaikea saada tietoa ulos, kenestäkään sä kuulustelit. Vähän väliä niin ei ymmärretty kysymystä, ei muistettu mitään. Sitten ne vastaukset, mitkä sä sait irti, niin niistä monesti näki sen, että ne ei välttämättä ollut lainkaan todenmukaisia. Ne oli vastauksia, mitkä sulle annettiin, koska kuulusteltava koki, että tää on se, mitä sä haluat kuulla. Siinä oli tietynlainen semmoinen peli jatkuvasti menossa, että kuulusteltavat tuntui niin kuin pelaavan kuulustelijaa ja katsova, että mitä niin kuin kautta saadaan jymäytettyä mitä läpitte. Ja sitten kaiken tämän lisäksi, niin sitten se on niin kuin sellainen, että sun niskasyllä on joku juristi, joka on tuotu tähän tilanteeseen, mikä kanssa vaan kyttää sun jokaikista hengenvetoa. Et silloin se oli, ne kuulustelutilanteet, ne oli sillai yllättävän painostavia, yllättävän monimutkaisia, yllättävän epämukavia. Me halutaan tunnustus, me halutaan gala. Me halutaan tiedä kalasta mitään. Järjestyksen palaavan tohon leiriin. Miten minä voin siihen vaikuttaa? Minä en tiedä kalasta mitään. Minä haluan lakimiehen. Minulla on oikeus lakimiehen. Jos sinä tiedät jotain kalasta, sinä mahdollisesti saat lakimiehen. Minä en tiedä, mistä te puhutte. Minä luulen, että kaikki kurdit tuntevat toisensa, varsinkin jos on kyse vastarintaliikkeestä. Minä en tiedä mistään vastarintaliikkeestä. Jaa. Minä haluan lakimiehen. Jos palautetaan siitä. Kuinka me saatiin suoraan raportti tuolta, että teillä on kuitenkin takananne järjestön puolueen otuspassi. Jos me päästämme sinut leiriin, niin hankitko meidän tietoja? Mä oon pahoillani, mutta tää tarjous ei valitettavasti ole voimassa kauhean kauan. Minä voin yrittää hankkia tietoja. Oikeasti. Minä sanon, että
Joseph, you take some basic information. I need to fill the pen. It's broken. This won't take very long. There will be time. There will be time later on. How many time? Short time. Now short time, then you get back. Yep. Your papers okay, everything okay. Ei mitään tuttua. Vain jostain. Outoja tuntemattomia ääniä. Olen yrittänyt kurkkeen, mutta sieltä ei näy mitään. Vain jotakin kivistä seinän jollukkoa. Tuliko muita ilmeisesti? Ja sinulla edes hakemaan minua kontosta. Miten sinä, siis oliko tämä kontosta tullut vaan siis sinulla siis se, että niin kontti on perkkäri vastaan keskuksen eteen? Mä epäilen, että minulla on kuitenkin niin kuin, se on parkkertunutkin muualle. Eli se vaan voi olla vastaan keskuksen edessä. Se oli hyvin ystävällinen salakuljettaja. Miksi olit lähtemään pakoon? Bagdadissa ei ollut enää turvallista meidän perheelle. No. Meidän... No. Kun Irak ei ole kurdeille turvallinen ollut enää pitkään aikaa ja minun isä ja minäkin nykyään kuulutaan Irakin kommunistiseen puolueeseen. Ja se ei ole
formaalista. Miksi Helsinki PUK:hon tai KDP:hon? Demokraattinen puolue. Minun isä on aina ollut kommunisti ja hän joutui vankilaan silloin, kun minä olin 5. Vapautui sieltä silloin 2003. Ja silloin näytti, että poliittinen toiminta vapautui ylipäätänsäkin, että on turvallista työskennellä eri puolueissa. Sen takia minäkin silloin liityin alueeseen mukaan. Tuntui sillä tavalla, että voidaan ajaa oikeasti demokratia, saada valta oikeasti kansalle. Mutta... Miksi petit kurdit? Miten niin petin kurdit? Ne on Bagdadissa liittymä irakilaiseen puolueeseen. Kommunistinen puolue ajaa yleensäkin ihmisten asiaa. Ei minkään tietyn uskontokunnan eikä minkään tietyn kansan, vaan yleensäkin ihmisten asiaa. Moni kurdien asiaa. Myös kurdien asiaa. Kuinka ja minun nähdäkseni se on tällä hetkellä ainoa tapa, jolla me oikeasti voidaan ajaa kurdien asiaa. Nainen. Kuinka monen irakilaisen olet nähnyt olevan lempeä kurdeja kohtaan? Kuinka monen arabin olet nähnyt sen sijaan, että he räjäyttäisivät itsensä ja tappaisivat kurdeja ohjentavan auttavan kätensä? Joten mikä sinun ratkaisu on? Sekö, että jatketaan vain taistelua loputtomiin? Kurdeilla on oikeus omana valtionaan. Mä haluan vain elää rauhassa, niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Paitsi sitä pientä joukkoa lukuun ottamatta, joka haluaa vain jatkaa ja jatkaa ja jatkaa. Katso, mitä se tällä hetkellä tekee kurdeille, kun arabit ja me elämme mukamas rauhassa, mukamas levossa. He tappavat meitä. Vielä aloittaa tätä kuvausta. Vittu, mä en tykkää sun niin. Naamasta sollekaan. Mä en tykkää sun naamasta, mutta mä en kyllä tykkää noiden naamasta kyllä yhtään sen enää. Hei homot! Mitäs siellä sujuu? Mitä vittua te täällä teette? Niin. Vois painua jonnekin ihan onko omaan. Kylmä? Onko kylmä siellä niin? Mikä siellä pikku arpinaamassa niin voi pientä? Ymmärtääkö sinä? Haista. Yksi, kaksi. Puhuko sinä minun kieli? Yksi, kaksi. Speak English. Speak Finnish. Ei mä speak English. Hei vaan! Mitä vittua tekin minusta? Niin. Money! Rahaa! Sano suomeksi! Kuka vittu sinä luulet olevassaan? Mitä? En mä ymmärrä. Missä maassa? Mitä? Ihan muovikassia, joka se myy. Se myy ihan muovikassia. Muovikassia! Oi että, kuka haluu muovikassin? Jee! Vittu jee! Sano, minä olen siirtolainen! Minä? Älä helposti. Hei. Minä olen! Ei mitään. Kauden ei kuulu olla täällä! Mä oon veronmaksajien rahoilla täällä! No, mut mitä sä meinaat tehdä asialle? No, mitä tolle on enää tehtävissä?
tiedän, ne vaan loisii täällä jumalauta. Ei tänne voi tulla loisimaan. No miksei? Mäkin oon tehnyt töitä, mä oon tehnyt vittu mun verorahoilla tää rakennettu tänne. Minkä helvetin takia niinku nää täällä saa olla ilmaisiksi? Tulkaa vaan, kato. Me näytän täältä. Tulkaa perässä. Hyvä mitä hätää? Tulkaa messiin, tulkaa messiin, tulkaa messiin. Ei, ei. Näytetään. Joo, joo. Ai joo. Mitä täällä on? Millä lähes kyhätty yhteen? No mitä paskaa tää on? Oikeesti. Mitä vitun paskaa tää on? Ui, täällä on vähän tämmösiä rättimiä. On kiviä laitettu, että pysyy kivasti varmasti. Kiva, kiva, kiva. Keskelle kaupunki laittamaan teidän teltat tänne. Jumalan armeliaan ammattaja. Hei, pidä turpas! Mitä ne piimittää siellä? Mitä siellä? Maailman herralle. Maailman herra. Maailman herra tulee ja pelastaa. Alla, alla, ihripiki, kivi, ripki, ripi. Armeliaalle vapparmattajalle. Huomiopäivän ruhkinaalle. Dios lankeaa. Pois täältä! Ai sulle, kun nää olis ihan loistavat. Ihana. Ihana, oi että ai. Kyllä. Mistä uffilaatikosta? Aika uffilaatikosta käännetty kaikki. Haisee paskaa. Petti. Saasta. Ihan hyvin kankaita näillä on. Ihan hyvin kankaita. Mitä tällaisista on kellekään mitään hyödyä? Nää ei oo ihmisiä. Ei vittu, nää on saastaa. Nää elukoita! Jumalalle kuuluu niitä kuin länsi. Pidä turpas kiinni, saatana. Jumala on kaikki. Jumala on kaikki, Jumala on kaikki. Mutta hän tavoittaa katseen. Kaikki, jotka elävät maan päällä, ovat katovaisia. Irti siitä, saatana. Kasvot säilyvät. Nyt laitetaan sellainen mylly pyörimään. Lasketaan kolme ja sit alkaa. Okei. Yksi! Kaksi! Kolme! Jumalan lähettiläässä on kaunis esikuva niille, jotka uskovat kohtaavansa Jumalan viimeisenä päivänä ajattelemat paljon häntä. Ylistetty olkoon hän, joka näyttääkseen palvejalleen merkkejä. Kuljetti yöllä hänet suojatusta temppelistä kaukaisimpaan temppeliin ja tiedon olta siunanneet. Jumalan armelian varmastajan nimeen kunnia Jumalalle maailman herralle. Voi vittu! Mitä helvettiä tapahtuu? Sinua palvomme, sinua mitä vittua? Johdata meidät oikealle. Mitä vittua? Tapoitse sen! Ei pitänyt tappaa näillä. Mitä vittua? Mä en oo osallinen tähän asiaan. Mä pesen mun käteni tästä asiasta. Mä en oo ollenkaan. Jumalauta, mä en oo mukana tässä näin, saatana. Vittu, saatana. Perkele.
My name is Tom. Yes, Red Cross, Red Crescent. Yes, sir. You know, your organization. And you speak English? Yes, we come here to see how people live here, if there's anything we could possibly do. And there are some special things that Red Cross could yes, go. Help. We have been walking around. Just food. Yeah, and also something warm to keep themselves warm. We move forward. Thank you. Onkin hankalaa ja raskasta pelata sillä tavalla keskellä kaupunkia, että siinä koko ajan kulki ihmisiä ohi ja tietenkin ihmisiä kiinnosti se, että mitä me oikein tehtiin. Ja ihmiset tuli tosi paljon kyselemään ja juttelemaan ja halusi tietää, että mistä tässä oikein on kyse ja mitä mieltä me itse ollaan näistä asioista. Ja ihmiset myös tosi paljon sitten esitti omia mielipiteitään ja halusi keskustella. Ja usein ne keskustelut oli tosi kiinnostavia, mutta se oli myös tosi raskasta sitten niin jatkuvasti siirtyä hahmoon ja pois hahmosta aina sen mukaan, että miten siihen tuli ihmisiä juttelemaan. Ja tosiaan kun me oltiin keskellä Helsingin keskustaa, niin siitä kulki jatkuvasti paljon niitä ihmisiä. Ja se oli todella hienoa nähdä, miten paljon ihmisiä oikeasti kiinnosti ja miten nämä olisi sellaisia asioita, joista ihmiset halusivat oikeasti keskustella ja esittää mielipiteitä ja kysellä. Mutta tosiaan niin minä itse koin sen aika raskaaksikin sitten siirtyy jatkuvasti siitä hahmosta pois ja takaisin hahmoon. Etelä-Eurooppa, johon kaikki siirtolaiset lähinnä niin Euroopan ulkopuolelle tulee, niin se tuottaa niille maille kohtuutonta vastuuta, koska ja tuu yksin vasta kaikista näistä ja sitten Pohjois-Keski-Euroopasta palautetaan takaisin aina sinne Etelä-Eurooppaan ja se tuottaa niin kuin ihmisiä vailla identiteettiä, vailla papereita, ja, jotka eivät voi elää yhteiskunnassa. No, mitä te haluatte
tällä kertoa yhteiskunnalle? Se tuottaa harmaata taloutta, tuottaa niin kuin yhteiskunnan ulkopuolelle eläviä ihmisiä tämä systeemi ja tämä Dublin 2. Ja sitä me tässä kritisoidaan. Mulla hahmolla oli se, että se harrasti historiallisten romaanien lukemista ja kuunteli puolalaista rockia. Ja sitten niin kuin siinä vaiheessa, kun hahmo lähti samaistumaan, niin rupesi sittenkin lukemaan historiallisia romaaneja sillain niin kuin pääsääntöisesti ja kuunteli nimenomaan puolalaista rockia. Ja sitten siinä oli, se oli kuin yksi vaihe, toinen vaihe, niin kuin aste sitten myös siihen hahmoon samaistui. Oli nimenomaan sitä, että kävi päässään läpi niitä tuntemuksia ja olotiloja, mitä hahmolla saattoi olla. Miltä se tuntuisi, kun sä itse oot komennuksella jossain kaukana ja sun perhe itsessään on hajanaisena toisessa maassa? Mitä se on, kun sulla on lähimmäinen, mihin sä et pysty pitämään yhteyttä? Mulle itselle hahmolle kävi sillä, että se lähti meneen hyvinkin synkkiin suuntiin se peli mun hahmoni osalta ja hahmo niin kun joutui äärimmäisen vaikeisiin henkisiin tilanteisiin ja niin kun siinä hahmon kautta käsiteltiin hyvin niin kun rankkoja asioita ja lopulta oli aika hyvillään, kun peli viimein päättyi ja niin kun sen oikeasti saattoi niin kun lähteä prosessoimaan sitä koko viikonloppua ulos itsestään. Ainoastaan vaan huomatakseen, että sitten loppujen lopuksi niin hahmo oli käynyt tavallaan niin syvällä noissa psykologisissa ahdingoissa, että sitä ei pystynyt edes täysin ottaa loppujen lopuksi purkamaan, vaan se tavallaan jäi kuitenkin naksuttaan selkärankaan tonne jonnekin, että nyt kävi näin. So. Yes. Finally have some paper. No paper. No paper. I have nothing. Nothing. My name is Mahmoud Kala. Mahmoud Kala. Mm-hmm. You've been looking for me. Mm-hmm. I'm here. Do you know what happens when you beat up an officer? It wasn't me. I know it's you. No, no. My twin brother. Have you? Muhammad. Voitko kuvitella, mitä sanoo? Jos sä haluat saavun taas tuon ulos hetkiseksi, mä voin hoitaa. So what? So you didn't beat up the officer, right? No. It was your twin brother. Yes. Yeah. Can you actually show me your Finland tips? I mean, just, you know, I don't want to lie. I mean, I just... Oh, fuck!